Biotalous tarkoittaa luonnosta saatavien uusiutuvien raaka-aineiden kestävää hyödyntämistä sekä uusien innovaatioiden ja teknologioiden kehittämistä ja käyttöönottoa. Suomessa myös luontoa hyödyntävät palvelut, kuten luontomatkailu, ovat osa biotaloutta. Biotalouden mahdollisuudet ja luova yrittäjyyshankkeen tavoitteena on lisätä niin nuorten kuin opettajienkin osaamista ja kiinnostusta biotaloutta kohtaan. Hankkeella halutaan myös lisätä oman kotiseudun tuntemusta ja arvostusta. Hankkeessa on tehty yhteistyötä 8 pilottikoulun kanssa. Kuopion Lyseon lukio on Itä-Suomen vanhimpia lukioita. Monissa vertailuissa hyvin menestyneessä Lyseon lukiossa opiskelija voi itse valita painotuksensa laajasta kurssitarjonnasta. Lyseon lukion timantti oli metsien monikäyttökurssi, jossa oli mukana useita oppiaineita, eli teemaa tarkasteltiin useammasta näkökulmasta. Kurssi piti sisällään käytännön työskentelyä, oppitunteja ja opintoretkiä. Eli meillä täällä Lyseolla me järjestettiin tämmöinen suomalainen monikäyttömetsä, metsien monikäyttö teemaopintojakso. Ja meillä oli useita oppiaineita mukana, eli se oli tämmöinen monialainen kokonaisuus. Fysiikkaa, kemiaa, biologiaa, kuvataidetta, terveystietoa, historiaa, yhteiskuntaoppia oli mukana tässä meillä. Eli biologiassa me tutustuttiin metsäekologiaan sekä luonnontilaisissa boreaalisissa taikavyöhykkeen metsissä että sitten meidän tärkeissä talousmetsissä tarkasteltiin metsänhoidon eri toimenpiteitä sukkessiokehityksen eri vaiheissa ja vertailtiin vähän luonnonmetsien dynamiikkaan sitten sitä ja pohdittiin myös, että miten sitten luonnonmetsien ominaispiirteitä voidaan tuoda sinne niin kuin talousmetsien luonnonhoitoon. Sitten tarkasteltiin maaperää vähän tarkemmin. Maaperä on tosi ajankohtainen, hiilen sidonta, eliöstön monimuotoisuus, näitä kysymyksiä tutkivan oppimisen kautta. No, ensimmäisellä tunnilla tutustuttiin puupohjaisiin muoveihin, missä niitä valmistetaan ja minkälaisia tuotteita on olemassa ja vähän, että miten niitä valmistetaan. Ja sitten toisella tunnilla me tehtiin labrassa, opiskelijat teki ihan itse biomuovia, eli maissitarkkeluksesta tehtiin muovia. Kuvataiteessa lähdettiin aineettomista arvoista ja lähdettiin tutkimaan omaa metsäsuhdetta niin kuin kokemuksellisena ja elämyksellisenä ja minkälainen niin kuin inspiraation lähde metsä on. Joo, ja sitten jokainen opiskelija mietti sitä omaa metsäsuhdettaan vähän kirjallisesti ja sitä mietittiin myös sitten ryhmissä ja pohdittiin mitä eroja ja yhtenäväisyyksiä niissä oli. Ja sitten jokainen eteni oman kuvan pohjalta siihen varsinaiseen kuvalliseen työhön, joka tehtiin sitten oppitunnilla. No, opiskelijapalautehan oli tosi myönteistä, eli käytännönläheistä, opettavaista oman tekemisen kautta ja totta kai retkistä tykättiin erityisen paljon, että käytiin Iisveden sahalla, käytiin Metsä Groupin biotuotetehtaalla, käytiin Etelä-Konneveden kansallispuistossa. Eli monipuolista, käytännönläheistä tekemistä, retkiä ja hetkiä. Varmaan ainakin se, että metsä on teemana siis todella laaja-alainen asia ja ajankohtainen ja kaikkia koskettava asia. Ja metsää voi lähestyä hyvin eri tavalla. Ja ylipäätänsä se moninäkökulmaisuus on kyllä tosi tärkeää, kun seuraa vaikka metsäkeskustelua. Että on tärkeää ymmärtää eri lähtökohdista, mistä ihmiset sitä metsäpuhetta käy sitten. Biotalouden opetus valmentaa nuoria vastaamaan tulevaisuuden osaamistarpeisiin sekä luomaan uutta, innovatiivista ja kotiseutulähtöistä yrittäjyyttä Pohjois-Savoon. Maaseutu on täynnä mahdollisuuksia.